No niin, hyvää päivää vaan omasta puolestani. On tuolta Helsingin yliopistolta Janne Nikkinen riippuvuuksien yhteiskunnallisen säätelyn ja hallinnan tutkimusyksiköstä. Piti oikein itsekin tarkistaa nimi, että muistaa mistä on. Se, mikä meillä on nyt seuraavaksi aiheena, paneelikeskustelu. Tässä oli hyvä kokemusasiantuntijan alustus ja me saadaan varmasti tässä mielenkiintoista keskustelua, ehkä osittain vuorovaikutteisuutta. Se oli aamupäivä aika paljon esitelmiä ja niihin liittyen harvakseltaan kysymyksiä, että jos otettaisiin yleisöstäkin muutama kysymys. Mutta mä pyytäisin tänne nyt sitten pidemmittä puheitta keskustelemaan rahapelituottojen käytöstä suomalaisesta yhteiskunnassa. Kristiina Hannula STEAsta, sitten olisi Juha A. Pantsar Takuusäätiöstä, Olavi Kaukonen A-klinikkasäätiöstä ja sitten Jarmo Hakulinen, sosiaalityöntekijä tuolta Pohjois-Karjalan sosiaali- ja terveyspalvelujen kuntayhtymästä. Tervetuloa. Ja sitten vielä pyytäisin Riitta Kaivosojan OKM:stä. Aha, anteeksi, joo, mulla ei ollutkaan tässä listassa. Joo. Joo, kiitos, tervetuloa. Päästään varmaan rohkeasti keskustelemaan monenlaisista aiheista. Ja THL:hän on nyt Savuton Suomi-kampanja 2040, niin voidaan miettiä Rahapelitön Suomi 2050 avauksen hengessä sitten monenlaisia vaihtoehtoja. Alkoholiton Suomi 2060 varmaan unohdetaan suoralta kädeltä, että sitä ei tule tapahtumaan. Mutta jos nyt lähdetään ihan liikkeelle, tässä oli muutamia kysymyksiä, mitä oli etukäteen panelisteille toimitettu. Ja varmasti tässä on osa nyt sellaisia henkilöitä, että esittely jäi hirveästi ehkä kaivata. Mä en tiedä, aika monet toimijat on hyvin tunnettuja tällä alalla, etenkin Takuusäätiö, totta kai tietysti ministeriön edustajat, muut toimijat. Avauspuheenvuorona lähinnä oikeastaan kysyisin tällaisen, että miten järjestöt tai muut rahoitusta saavat, näkee toimintaedellytykset. Esimerkiksi nyt tässä tilanteessa, että rahapelituotot ei välttämättä kasva tulevaisuudessa samoin kuin ennen. Puhutaan nyt sitten markkinasaturaatiosta tai puhutaan sitten siitä tilanteesta, että ylipäänsä pelaamisen hallinnan keinot alkaa tehostua tulevaisuudessa. Onko teillä jo mietittynä mahdollisia korvaavia varainhankintakeinoja? Kukas haluaisi aloittaa? Mites vaikka A-klinikkasäätiön edustaja, onko teillä rahoitus, mikä tulee? Onko teillä mietitty, että miten sit kompensoidaan mahdollisesti, että jos sitä ei tulevaisuudessa saa vaikka entiseen tapaan? Joo, Olavi Kaukonen A-klinikkasäätiöstä. Meillähän on näitä pelihaittahankkeita jonkin verran ja tällä hetkellä säätiön jokseenkin koko talous perustuu näihin avustuksiin. On sitä kyllä mietitty ja katsottu erilaisia vaihtoehtoja. Nyt tällä hetkellä kuitenkin säätiö toimii puhtaasti non-profit periaatteella ja jos halutaan lähteä varainhankintaan noin niin kuin liiketaloudellisessa mielessä, niin sitten me tarvittaisiin siihen niin kuin hiukan erityyppistä organisaatiorakennetta. Tietysti aina on mahdollista niin kuin järjestää erilaisia keräyksiä ja muita. A-klinikkasäätiön ydinkohderyhmät on vaikeasti päihdeongelmaisia, narkomaaneja, monipäihteisiä. Ja siinä saattaa olla hiukan kynnystä, että siihen syntyy valtavaa niin kuin kansalaiskeräystyyppistä samalla tavalla kuin nyt sitten, kun valtiolla ei esimerkiksi ole varaa lastensairaalaa rakentaa, niin se antaa meille kaikille mahdollisuuden osallistua tähän ja tuntea itsemme, jos ei niin hyviksi, niin siedettäviksi. Mutta meidän kohderyhmien avulla tai voimin ei ehkä sen tyyppistä niin kuin kansanliikettä synny. Että nämä on tyypillisesti sellaisia niin kuin asioita, jotka yhteiskunnassa pitää hoitaa riippumatta siitä, että nämä asiat sinällään ei herätä aina niin sympatioita. Ollaan mietitty
ei hirveän hyviä vastauksia tällä hetkellä ole. Olisiko Juha Pantsarilla tähän nyt sitten kommentti? Kiitos puheenjohtaja, hyvää aamupäivää munkin puolesta kaikille. Aika lailla samanlaisia ajatuksia kuin tuolla Olavilla, että mitä pidempään näitä juttuja on miettinyt niin kuin kansallisesti, niin täytyy myöntää, että aika vähän niitä innokkaita muita rahoittajatahoja sen tyyppiselle toiminnalle, mitä takuusäätiökin tekee, niin löytyy siitä hyvänä esimerkkinä. Käy jo se, että silloin kun säätiö laitettiin liikkeelle yhteisvastuukeräyksen voimin, niin se oli kautta aikain heikoin tuotto, mitä yhteisvastuukeräyksellä saatiin aikaan, kun kohteena oli itsensä ongelmiin saattaneet ihmiset, joilla oli talous ongelmissa. Kyllähän se nyt on sellainen asia, että jokaisen pitää itse taloutensa hoitaa ja selviytyä kunniallisesti ja niin edelleen. Mutta ei se nyt niin kuin totaalisen poissuljettu asia ole, etteikö siihenkin jotakin malleja voisi löytyä, että ratkotaanhan näitä asioita maailmalla muuallakin, mitä me ratkotaan, ja niin kuin se sit vaatii yhteiskunnalta varmaankin jonkin toisenlaista tahdon ilmaisua, jotta niitä asioita saataisiin kuntoon. Me ollaan kyllä niin kuin varauduttu tähän koko hommaan jo niin kuin useita vuosia, koska kyllä me ollaan nähty, että ei tämä nyt niin kuin ikuisesti voi vaan niin kuin kasvaa, eikä sen pidä missään tapauksessa myöskään kasvaa. Lähinnä me ollaan varauduttu sillä, että me ollaan koetettu olla myöskin niin kuin aika kohtuullisia niissä pyynnöissä, mitä me laitetaan eteenpäin, mutta et niin kuin en tiedä sitten, tunnistaako kaikki muut järjestöt niin kuin samankaltaista juttua. Voi olla, että meidän olisi pitänyt olla niin kuin kohtuuttomia, koska me tehdään kuitenkin niin kuin jotain duunia myöskin niiden peliongelmien vähentämiseksi. Siihen puoleen itse asiassa meillä ei juurikaan ollut edes mitään varsinaisia erillisiä kehittämistoimintoja. Hyvä, kiitos. Onko tässä muilla panelisteilla tähän opetusministeriöstä varmaan? Joo, Riitta Kaivos, opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Ja mä edustan nykyisin taide- ja kulttuuripolitiikan osastoa, ja sehän on ollut Veikkauksen edunsaaja taide alusta asti, 40-luvulta asti, ja riippuen aina siitä, että mikä on valtion talouden tilanne, niin se rahoitustilanne on ollut joko tiukempi tai enemmän mahdollisuuksia antava sen takia, että näillä toimialoilla, mihin OKM:ssä, eli taide, tiede, liikunta ja nuorisotyö, niin siellä on jonkin verran tähän kehykseen kuuluvaa rahaa, ja sitten on näitä rahapelitoiminnan tuottoja. Ja silloin aina, kun valtiolla menee tai on tiukkaa, niin kuin nyt on ollut nämä viimeiset 10 vuotta, niin silloin sitä kehystä pienennetään, eli on kova kehyskuri, sitä kehystä ei, budjettikehystä ei ole mahdollista kasvattaa, ja se paino kasvaa ikään kuin näiden rahapelitoiminnan tuottojen osalta sitten rahoittaa näitä toimialoja. Ja edellinen kerta oli silloin 90-luvun alussa tietenkin, ja nyt on ollut tietenkin tilanne se, että paino näiden rahapelituottojen osalta on kasvanut ja budjettikehys on ilman tämmöisiä satunnaiseriä niin pienentynyt. Ja tietenkin se aiheuttaa monenlaisia tilanteita sitten ministeriössä, koska kuitenkin nämä toimialat on sellaisia, me hyvin tarkkaan katsotaan tietenkin pohjoismaista kehitystä, mitkä on meille tämmöisiä niin kuin tarkoituksenmukaisia verrokkimaita, ja me nähdään sitä heidän rahoituksen kehitystä, miten he vievät yhteiskuntia eteenpäin näillä toimialoilla, ja silloin se paine ja ne tarpeet on sitten isoja. Et se ehkä nyt, kun me keskustellaan täällä näistä rahapelihaitoista, ja oli hieno kuulla sellaisia niin kuin henkilökohtaisesti kokeneen ihmisen niin kuin puheenvuoro, niin kun tämä toimijakenttä on niin moninainen, niin tietenkin me näemme myös ministeriössä hyvin paljon sitä niin kuin hyvää, mitä näillä tuotoilla saadaan aikaiseksi, miten sillä edistetään taidetta ja kulttuuria, liikuntaa ja nuorisotyötä, miten järjestöjen rahoitusta pystytään lisäämään, miten toimeenpanemaan kokeiluhankkeita, jaetaan avustuksia eri puolelle. Eli tässä on hyvin monia eri puolia tässä kokonaisuudessa, mistä me ollaan nyt täällä keskustelemassa. Myös hyvin paljon näitä iloisia ja hienoja asioita. Kiitos, oikein kiinnostavaa puheenvuoroa käytetty. Mites Kristiina Hannulasta?
Kiitos puheenjohtaja, hyvää aamupäivää minunkin puolesta teille kaikille. Yksi semmoinen asia, mitä varmaan liittyen nyt tähän, mitä viimeksi tässä kuultiin, niin on se, että mikä myös sitä järjestöjen työtä, toimijoiden, kentällä toimijoiden työtä helpottaa, se olisi se, että valtionavustusten se haku olisi yhtenäisempää kuin mitä tällä hetkellä on. OKM julkaisi juuri valtionavustusten digitalisoinnin esiselvityksen tuossa juuri ennen joulua, ja siellä tuli esiin, että niitä tapoja, kun puhutaan kaiken kaikkiaan valtionavustuksista, niin niitä oli yli 300, jos en nyt väärin muista tuosta raportista, eli kirjo on hurja. Ja jos tuota kokonaisuutta saataisiin pakattua sellaiseksi, että siihen ei menisi resursseja niin paljon, ei valtionhallinnossa, eikä sitten toimijoilla siellä kentällä, niin siinäkin olisi ehkä yksi mahdollisuus vähän tämän asian helpottamiseksi. Kiitos. Haluaako kommentoida? Voit omasta puolesta. Kuuluuko tämä? Joo, okay. Ei tai ollut päällä. Pena hetki, nyt on. Okay. Joo, eli hyvää päivää minunkin puolesta. On Jarmo Hakulinen tuolta kaukaa Itä-Suomesta, Pohjois-Karjalan sosiaali- ja terveyspalvelun kuntayhtymästä, joka pitää sisällään nimen Siun sote. Eli meillä siellä tehdään jo tätä sote-uudistusta kovaa vauhtia ennen kuin sitten missään muualla hirveästi on vielä aloitettu. Tähän kysymykseen, niin kyllä niin kuin täältä, mulla on tämmöinen päihde- ja peliongelmaisten hoitamisen tausta itselleni, eli olen tehnyt aika pitkän päihdetyöuran ja nyt sitten myöskin niin kuin näiden peliasioiden hoitamisen tasolla. Ja sieltä vinkkelistä, kun tätä kysymystä niin kuin ajattelen, niin kyllä se herättää minusta niin kuin ison kysymyksen siinä mielessä, että jos 5,2% pelaajista pelaa puolet siitä käytetystä rahasta. Ja sitten me ihan oikeasti, niin kuin tässä aamupäivällä on kuultu, että tavoitteena on nimenomaan tämän haitallisen pelaamisen vähentäminen. Niin jos siinä tavoitteessa niin kuin vähänkään onnistutaan, niin sehän nostaa niin kuin aikamoisen haasteen tälle rahoituspuolelle kaiken kaikkiaan. Ja kyllä siinä aikamoinen huoli niin kuin herää sitten juuri sen suhteen, että niistä rahoista on kilpailemassa niin monenlaisia tahoja. Ja tämä järjestelmä on rakennettu sillä tavalla, että ne kaikki tahot on suomalaiselle yhteiskunnalle todella tärkeitä tahoja. Ja se huoli tulee nimenomaan sieltä, että mitenkä paljon ihan oikeasti sitten niin kuin tähän pelihaittojen vähentämiseen tullaan panostamaan. Se, mitä tänä aamuna tässä on kuullut, niin kuulostaa todella niin kuin hienolta ja hyvältä, mutta että semmoinen pieni skeptikko iskee, että mitä sitten ihan oikeasti tapahtuu. Kiitos, arvokas puheenvuoro myös kaikilta tietystä aiemminkin, että äidetystä luku Olavi Kaukonen vielä vähän tähän jatko. Haluaisin kommentoida tähän opetus- ja kulttuuriministeriön puheenvuoroon. Se oli erittäin hyvä ajatus. Nyt kun näissä peli- ja pelihaittakysymyksissä, pelisääntelykysymyksissä ikään kuin on tavallaan sääntökirja auki ja haiskellaan niin kuin ikään kuin uusia sääntöjä vähän sinne sun tänne yhtäältä palvelujärjestelmästä ja sotesta, joka on meille kaikille arvoitus ja kansanedustajillekin näyttää olevan, ja sitten toisaalta täältä niin kuin haittasääntelystä, mainonnan sääntelystä ja sitten näiltä haittojen ehkäisypuolelta, niin tähän niin kuin valtion kehysajattelun ja näiden pelituottojen jakoon liittyvissä kysymyksissä, niin minusta olisi erittäin tärkeää, että tässä maltettaisiin, mitä ei ole useimmat hallitukset malttaneet riippumatta hallituskoostumuksesta, niin olla kajoamatta näihin pelituottoihin ikään kuin budjetin katteeksi. Että minusta olisi tärkeää, että tässä suhteessa niin kuin tämä tietyn tyyppinen niin kuin
työnjako ja näiden asioiden niin kuin katsominen, nämä perusreilut periaatteet maltettaisiin säilyttää niin kauan, kun saadaan sitten tähän sääntökokonaisuuteen niin kuin muuta selkeyttä. Eihän nämä mitkään ikuisia ole, mutta siinä olisi hyvä, että olisi reilu peli. Toinen juttu on kyllä se, mikä kiinnitti huomiota tuossa aamupäivän erittäin hyvissä alustuksissa, oli toi Marin alustus tässä, että meillä on kyllä tämä haittojen ehkäisy, korjaus, hoitopuoli, tämä ikään kuin tämä kokonaispaletti, se on kyllä niin kuin luvattoman levällään ja aika paljon me ollaan edelleen suhteellisen niin kuin vanhojen ratkaisujen varassa. Tämä pelihaittakeskus saattaa olla hyvä, se riippuu siitä, että siinä löytyy uuden tyyppisiä välineitä, mutta jollain tavalla kun tämä pelien tarjonta on niin kuin ajatusta nopeampaa ja pelimahdollisuudet myöskin niin kuin niitä tulee pyytämättä, niin täällä haittaehkäisyn puolella meillä on kyllä aika vanhat ja raskaat rakenteet. Että minusta siinä pitäisi kyllä niin kuin löytää jotain tehokkaampaa D-alkusta juttua. Myös tämä on tärkeää, niin kuin oli tämä kokemusasiantuntija kertoo, nämä henkilökohtaiset kontaktit, mutta minusta ennen muuta pitäis katsoa koko väestön tasolla niin kuin sellaisia välineitä, jotka on saavutettavissa nykyistä paremmin. Kiitos Olavi Kaukonen. Tästä päästäänkin sopivasti seuraavaan kysymykseen, että jos koko väestön tasolla katsotaan, nythän on tämä yksi ehdotus, että rahapeliautomaattien hajaseottelusta ehkä luovuttaisiin. Suuressa osassa Euroopan maitahan ei ole tämä tilanne, että peliongelmainen, peliriippuvainen joutuu, niin kuin kokemusasiantuntija kertoi, ruokakauppaa mennessään kulkee peliautomaattien ohitse. Tässähän on tietysti erilaisia arvioita, mitä se vaikuttaisi tuottoihin, mutta miltä tällainen ajatus väestötasoisella ei olisikaan peliautomaatteja Hangosta Petsamoon, että se ei olisikaan Utsioille. Ja se, mikä ettei olisi tällaista niin kuin oikeutta pelata, niin ensisijaisesti vaan olisi valtion velvollisuus suojella kansan väestön terveyttä, niin olisikin se etusijalla. Niin millaisia ajatuksia tämä herättää? Olisitteko itse näkemässä, että tällainen toimenpide voisi olla hyödyllinen? Olisiko A-klinikkasäätiö edustaja nyt puhu viimeksi, mutta entäs tämä sosiaali- terveyspuolen henkilö? Haluaisitko sinä vaikka tähän kommentoida? Joo, mitä olen haastatellut asiakkaita tässä tilanteessa tuolla meillä Joensuun suunnassa, niin hyvin vahvasti asiakkaat tuovat niin kuin esille sen asian, että esimerkiksi Joensuun kokoisessa keskisuuressa suomalaisessa kaupungissa ei ole yhtään ruokakauppaa, jossa peliriippuvuudesta toipuva voisi käydä ostoksilla törmäämättä niihin pelikoneisiin. Yksi asiakas oli oikein tehnyt tämmöisen empiirisen tutkimuksen tässä siinä kaupungissa ja todennut, että semmoista kauppaa ei ole. Yksi varsin suuri liike oli semmoinen, jossa oli yksi sisääntulo-ovi, josta pystyi tulemaan, mutta että sitten jo kassalta ei päässytkään enää niin kuin etenemään. Eli minä näkisin, että sillä tavalla niin kuin Veikkaus voisi vastuullisesti niin kuin sijoittaa näitä koneita, että olisi mahdollisuuksia olla myöskin ihmisillä semmoisissa paikoissa, missä ei pelata. Haluaako joku muu paneelista takuusäätiön edustaja? Kiitos. Mä kannattaisin niin kun tätä ajatusta ja politiikkaa nimenomaan sieltä niin kun sen palvelutarjoajalähtöisesti, että niin kun he miettisivät aivan erityisesti tätä näkökulmaa. Tämä on niin ja näin, koska varmasti silloin, kun me puhutaan niiden haittojen ehkäisyn näkökulmasta, niin se on toimiva keino. Mutta se on myöskin niitä keinoja, joka sitten niinku tavallaan sitä toivottua kohtuullista pelaamista varmaan vähentää sen. Se varmaan niinku on ihan itsestään selvää.
Mä katson, että mä oon itse aikanaan niin kun ollut hyvinkin kohtuullinen pelaaja että kympin, jos se on hävinnyt, niin se on tuntunut kaamealta ja ottanut päähän koko päivän. Ja useimmiten niin kun kuukausitason tappiot ovat olleet noin 4 euron luokkaa. Mutta mä oon aina silloin tällöin lykännyt sen kolikon sinne koneeseen. Sen jälkeen, kun niihin on tullut näitä tunnistautumissysteemeitä sun muita, niin, kun, niin se on tasan tarkkaan loppunut kokonaan. En viitsi nähdä sellaista vaivaa edes, koska ei se on mulle niin kun pieni viihteen muoto ollut. Mutta mut lasketaan pois kuvioista automaattisesti niissä tilanteissa. Ja mä kaiketikin kuitenkin voisin olla sellainen niin kun toivottu kuluttaja, sellainen, joka niin kun joskus käyttää sitä niin kuin ihan hupinaan. Mun lähikaupassa, tai ei siinä ihan lähikaupassa, mutta melkein lähikaupassa, sinne on tullut niin kuin karkkivapaita ja terveellisiä kassoja esimerkiksi, jossa on näitä tällaisia niin kuin linjastoja, joilla koitetaan tarjota ihmisille myöskin niin kuin niitä mahdollisuuksia. Miksei sieltä tavallaan tästä niin kuin nudgingin myönteisen tuuppimisen maailmasta voisi lähteä hakemaan myöskin niitä toimintamalleja, että ei se ole niin kuin joka paikassa sama, että se on se rivistö siinä niin kuin koko kassasetin takana heti ja saatavilla. Että niin kuin, ei se, musta tuntuu, että me mennään tässäkin niin kuin hirveän paljon silleen, niin kuin, että joko kaikki kaltereiden taakse tai sitten kaikki auki maailmassa, eikä haeta sitä, niin kuin, että maailmassa on oikeasti ihan hirveä määrä niitä välimuotojakin. Haluaako joku muu kommentoida muista panelisteista tähän kysymykseen liittyen? Tässä Olavi Kaukonen, teidän asiakaskunta, olisiko teillä käsitystä, että jos peliautomaatit olisi valvotuissa pelisaleissa, ikärajavalvonta, kaikki muu ongelmapelaajien ehkä kulkuvirrat, asiakasvirrat kaupoista poistuisi, millaisia ajatuksia se herättäisi? Joo, kiitos. Kyllähän meidän asiakkailla on yksi asiakas, joka oli tämmöisessä lääkehoidossa, jos saat olla siihen aikaan kokeilu, niin hän meni sitten lunastamaan niitä lääkkeitä, niin apteekissa oli näitä pelikoneita ja hän huomasi siinä vaiheessa, että kaikkinainen niin kuin arkielämä tuppasi olemaan niin kuin täynnä erilaisia esteitä. Että olisin tuon Juhan kanssa samaa mieltä, että näiden pelien ja automaattien, siinä voisi käyttää semmoista Veikkauksen slogania, että sijoittele maltilla. Että se arjen ei tarvitsisi olla aivan niin kyllästetty näillä vehkeillä ja koneilla, että mä ymmärrän, itse en oikein ymmärrä pelien päälle, mutta mä ymmärrän niitä, jotka taas ymmärtää. Mulla on niin kuin kohtuullinen kyky sietää, mutta siinä voisi olla erittäin paljon järkeä hakea hiukan niin kuin vaihtoehtoa tänne, vaikka sitten tämä toinen ääripää olisi tämä pelisalikäytäntö ja toinen joku muu, mutta nyt oikeastaan niin kuin semmoista tiskiä hyvä kirvesmies ei ole rakentanut tai Ikea tuottanut, jossa ei olisi jotakin näitä Veikkauksen tuotteita tarjolla. Että lievästi on överiksi mennyt ehkä tässä. Onko tämä sellainen kysymys, että STEAn tai ministeriön edustaja haluaa kommentoida jostakin näkökulmasta? STEAn Kristiina Hannula. No joo, STEAhan on osa sosiaali- ja terveysministeriöä ja STM on tuo esiin koko ajan, että hajasijoitus on tärkeä ottaa tarkasteluun ja ylipäätään automaattien saatavuutta ja keskittymistä rajoittaa, niin kuin Mari Pajula toi tuossa äsken omassa esityksessä esiin. Ehkä OKM:n puolesta. Meillähän kun ennen oli meidän omistajaohjauksessa vanha Veikkaus niin sanotusti, niin silloin kun sen pelit oli näitä vihreitä pelejä melkein kokonaan, niin tämä niinku problematiikka ei ole meille niin tuttu kuin se on STM-hallinnon alalle ollut tuttu. Mutta kyllä mä oon kuitenkin huomaavinani niin aika ison tällaisen yhteiskunnallisen muutoksen, että ei ennen puhuttu tästä ongelmasta, että niitä automaatteja on niin paljon, mutta nyt puhutaan. Et mä kyllä luotan siihen, että Suomi tässäkin niinku löytää se oman tiensä tässä suunnassa, koska harvoin nämä yhteiskunnalliset muutokset, ne ei ole niinku hirveän, ne ei ole heti tässä nyt, vaan se on tämmöinen prosessi ja tässäkin suhteessa mä oon ihan varma, että yhteiskunta etsii niinku sellaisia tapoja,
miten näitä haittoja voi niin kuin vähentää ottaen huomioon nyt nämä pelikoneiden sijoittelut. Että tämähän on tietenkin, kun sitten toisaalta se netti on niin kuin kokonaan, koko ajan siinä läsnä taas, jos me ajatellaan vaikka nuoria, mä en osaa sanoa sitä, että kuinka paljon esimerkiksi nuoret sitten, jotka on tietenkin se kaikista niin kuin haavoittuvaisin ryhmä, niin kuinka paljon ne pelaa näitä niin kuin pelikoneita ja kuinka paljon ne pelaa siellä netissä, että tämä on niin kuin itse asiassa vielä laajempi kysymys kuin vaan se, missä ne pelikoneet, koska ne nuorten kulutustottumukset on taas digitaalisiin palveluihin liittyviä. Kyllä tässä työsarkaa tietenkin on kovastikin. Hyvä, kiitos. Saatiin varmaan monenlaisia näkökulmia tähänkin aiheeseen. Sitten olisi yksi vaihtoehto pohtia vähän uusia käyttötohteita rahapelituotoille. Esimerkiksi sotaveteraanien hoitokuntoutus on ollut aika iso kohde. Nythän heitä on 14 000, alle 2000 invalideja, keski-ikä 93. Onko jotain nykyisissä tai muissa suhteissa, mihin te haluaisitte ehkä tulevaisuudessa miettiä vaihtoehtoisia käyttökohteita tällaiselle, vai tämä nyt on aika helppoa matematiikkaa, että 10-20 vuoden päästä sotaveteraanien määrä Suomessa tulee aika radikaalisti laskea. Eli elinaika pitenee, tai Suomi aloittaa jossain uutta sotaa, mutta se nyt on aika epätodennäköistä. Niin olisiko teillä jotain sellaista, mitä ei vielä rahoiteta, mutta minkä haluaisitte lisätä tuottolistalle, että saa nyt ehkä sanoa, että teille itsellenne tai edustamallanne organisaatiolle. Onko joku taho Suomessa vielä, mitä ei rahoiteta rahapelituotoista? Kysytään näin. Tiedättekö sellaista tai koetteko tärkeäksi? Missä on vajausta? Tuleeko mieleen? Olavi Kaukonen. Olisiko tässä jäänyt pahaan kuoppaan nämä helikopterit? Minusta vaikuttaa kyllä siltä, että minusta olisi ihan järkevä, niin kuin tämä vähän liittyy tuohon mun aikaisempaan järmäämiseen, mutta sanonpa vielä uudestaan, että sellaista tilannetta ei oikeastaan synny, ettei meillä olisi uusia tarpeita. Ja usein sitten niin kuin silloin, kun sosiaali- ja terveyspoliittisia tarpeitakin, miksei liikunta- tai taidepuolella ja muualla syntyy jatkuvasti, niin silloin katseet kääntyy näihin ikään kuin helppoon isännättömään rahaan, koska meillä ei mielellään veroteta. Ja siitä syystä syntyy tämmöisiä uusia niin kuin tarpeita koko ajan. Minusta siinä olisi hyvä, mun mielestä oli tässä talossa julkaistiin joku aika sitten erittäin hyvä kirja, semmoinen kuin Sakari Hännisen ja Paula Saikkosen Hyvinvointivaltio ylittää jälkensä. Ja minusta olisi erittäin tärkeää arvioida näitä hyvinvointivaltion toimintaperiaatteita, lupauksia, mihin ne riittää, mitä niistä pidetään, miten ne muuttuvat. Ja sitten arvioida näitä erilaisia muutoksia. Sääntökirja ei ole ihan niin auki kuin joskus ajatellaan. Kiitos. Kiitos, arvokas kontribuutio. Mites siellä oli nyt Kristiina Hannulaa ja sitten ministeriön edustaja, mutta Pantsari, mä nyt varmaan järjestyksestä. Haluatko nyt aloittaa, kun aloitit ministeriön edustaja? Kiitos, joo. Tuo OKM-toimialan osalta, niin meillä on aika laajat ne sanat, mihin sitä voi käyttää, että kun se on kulttuuri ja taide ja liikunta ja nuorisotyö ja tiede. Ja kulttuurikin on niin laaja käsite, että mä oon enemmänkin niinku huolissani siitä, että kun uudet ikäluokat tulee, niin millaisia niin kun palveluja heille tarjotaan. Me tehtiin koululaiskysely, saatiin 200 000 vastausta, mitä nuoret haluaa harrastaa. Niin siellä oli kaikista suosittu oli street dance, show dance, parkour. Sitten tuli valokuvaus tietenkin kännyköiden perusteella. Sitten sieltä tulee tietenkin musiikki, arkkitehtuuri, ihan käsityötkin. Ja sitten voi kysyä, että no, jos mä asun vaikka Jyväskylässä, mikä on mun kotikaupunki, niin ja mä oon siellä nuori nyt, niin onko mulla sitten näitä harrastusmahdollisuuksia? Eli mä niin kun tällä haluan sanoa sitä, että,
tai jollakin pienemmällä paikkakunnalla. Et se on ihan, niitä mahdollisuuksia näiden sanojen takana on valtavasti. Nyt puhutaan paljon lasten liikkumisesta ja varallisuuteen katsomatta heille antaa mahdollisuuksia liikkua ja harrastaa, mikä on ihan hirveän tärkeää sen syrjäytymisen estämisen kannalta. Niin mä luulen, että meillä ei ainakaan se uusia käyttötarkoituksia, esimerkiksi sanoja, vaan nämä sanat, mitkä siellä on nyt arpajaislaissa, on oikein hyviä sanoja. Kunhan vaan sitten se niin kun toimeenpanija ymmärtää, että se sanojen merkitys, se on uusien sukupolvien kautta aina uudenlaisia. Se tulee uusia taiteenaloja, mediataidetta ja poikkisektoraalista taidetta ynnä muuta. Et me sitten osataan myös niin kun toimeenpanna sillä tavalla tätä rahanjakoa, että ne uudetkin saavat osansa. Ja sitten tuohon vielä Stean kommenttiin, niin meillä todella nyt on koottu kovasti näitä valtionavustuksia yhteen tämän digitaalisen niin kun valtionavustusjärjestelmän kautta, mutta sitten siinä pitää muistaa sellainen, että nyt kun tätä rahaa on rajoitetusti, niin sen rahan käytön pitää olla vaikuttavaa. Ja silloin me ei voida mennä, kyllä me halutaan kirjoittaa sinne, kun me kootaan isompia laajempia hakuilmoituksia, kyllä me halutaan kirjoittaa sinne, mihin sillä pyritään sillä rahalla. Ja tietenkin se lähtee ihan lainsäädännöstä hallitusohjelmasta. Että sitten jos se on liian yleistä ja niin yleisiä sanoja, että se ei enää kerro mitään, niin me on hirveän vaikea ripustaa niitä päätöksiä sitten sen tyyppisiin hakuilmoituksiin. Että kyllä me halutaan niin kuin tarkemmin kuin ennen, mutta tietenkin isompina hakukokonaisuukset, niitä on paljon vähemmän nykyisin niitä hakuja kuin ennen. Hyvä, onko siinä Kristiina Hannula sitten ja Juha Pantsar seuraavina? No joo, oikeastaan nappaisin nyt tuosta, mitä tässä viimeksi puhuttiin näistä tulosten arvioinnista ja niin edelleen. Se on tietysti erittäin suuri ja tärkeä osa-alue. STEAhan on nyt tässä jo joitain vuosia, tämä raha-automaattiyhdistys ennen STEAa, kerännyt nimenomaan eri toimintojen tuloksellisuus- ja vaikutusselvitysten kautta sitä tietoa, että mitä kaikkea tapahtuu ja näiden rahojen toiminnalla. Ja tätä kautta mielestäni nyt meillä STEAssa on hyvinkin semmoinen iso paikka sille, että meidän pitää pystyä sanoittamaan, että mitä kaikkia järjestöt tekevät. Totta kai järjestöjenkin tehtävä on nostaa sitä omaa toimintaansa, mutta me niiden tulosten keräämisen kautta nyt sitten pystymme tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun paljon tuomaan toivottavasti tulevaisuudessa lisätietoa. Näihin veteraanirahoihin, jos niihin vielä palaisin, niin nehän siirtyi raha-automaattiyhdistykselle aikanaan silloin lama-aikana. Ja siitä on jäänyt nyt semmoinen pysyvä käytäntö, vaikka tilanteet on muuttuneet niin siitä huolimatta. Ja jotenkin itse näkisin, että kyllä se pitäisi palauttaa nyt sitten sinne, mikä se alkuperäinen käyttötarkoitus on ollutkin. Eli turha keksiä mitään uutta, kun sitä kokonaisuudessaan on niin paljon, mihin tuottoa voidaan ohjata. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä oon itse ollut nyt niin kuin 20 vuotta suunnilleen tällä alalla ja Rahiksen ja STEAn rahoilla maksanut elämäni ja asuntoni ja niin edelleen. Koko sen ajan tästä on keskusteltu tästä veteraanirahajutusta ja koko sen ajan ollaan oltu sitä mieltä, että kyllä se kohta ne kuolee, kohta täytyy purkaa. Jos oikeasti niin kuin näyttää niin kuin epätodennäköisemmältä varmaan kuin koskaan, että kyllä todennäköisesti tässä joku muistoyhdistys lähtee liikkeelle sitten niin kuin seuraavaksi kannattamaan. Siis todella tärkeää työtä, eihän kyse ole missään tapauksessa siitä, mutta että, niin kuin, että se epäsuhta rupeaa olemaan niin kuin jo vähän jännittävä. Onneksi täällä on aika vähän järjestöjohtajia paikalla, niin uskaltaa sanoa niitä, mitä meinaa sanoa. Tämä on ehkä kolmas kerta, kun sen 20 vuoden aikana mä olen tämän kaltaisessa tilaisuudessa, ja viimeiset 16 vuotta mä olen ollut niin kuin hyvin läheisesti tekemisissä järjestöjohtajien kanssa. Edellisessä hommassani keskusjärjestössä niin järjestin tilaisuuksia, koulutustilaisuuksia järjestöjohtajille, suunnilleen kaikki sellaiset tilaisuudet, jossa niin kuin järjestöjen toiminnanjohtajat, toimitusjohtajat oli paikalla, niin kyllä mä niissä yleensä mukana olin. Ja nyt sitten viimeiset 6 vuotta tuossa nykyisessä postissa niin yhtenä heistä. Ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä te olette niin kuin aika lailla omispoteroissanne ja me ollaan aika lailla omispoteroissamme. Niinä kolmena kertana, kun mä oon ollut näissä tällaisissa tilaisuuksissa, niin
kyllä ne on suunnilleen näitä samoja järjestöjohtajia, mitä mä täällä olen nähnyt, että eipä, no Lasse oli aikanaan niin kuin ja niin edelleen. Että eipä niissä niin kuin hirveästi, että kyllä te onnistutte järjestää tilaisuudet, johonkaan ei sitten niitä tule tai ei pyydetä tai ei edes kutsuta tai jotain, mutta ihan samanlai. Järjestöjohtakin niin omissa tilaisuuksissa aina silloin tällöin käy vähän keskusteluja tähän teemaan liittyen, tai oikeastaan niin kuin ei edes silleen niin kuin hirveän niin kuin isosti ja rakenteellisesti vain ja ainoastaan näistä teemoista, niin kuin nämä tilaisuudet on, vaan että nämä tulee kyllä esimerkiksi järjestöjohdon neuvottelupäivillä, niin nämä tulee aina esille, ja niin kuin, että siellä on porukka, joka aina nostaa tämän näkökulman esille. Mutta että niin kuin olisi oikeasti ihan kiinnostavaa järjestää niin kuin ihan puhtaasti sellainen tilaisuus, jossa niin kuin käytäisi sitä keskustelua siten, että siellä on vaikka sitten vaan pelkästään toiminnanjohtajia paikalla, tai nämä porukat jotenkin niin kuin ristiin risteytettynä käymässä sitä niin kuin oikeasti sitä keskustelua. Sitä ei vaan niin kuin, sille ei ole ainakaan niin kuin minun tiedossani ollut paikkoja. Ja niin kuin, tämä on vähän ongelmallinen tämä kysymys tästä niin kuin kasvusta, koska meidän organisaatio on valinnut sellaisen toimintalinjan, että me ei olla niin kuin lähdetty hakemaan mitään tietoista kasvua, ja meitä on oikeasti niin kuin pidetty niin kuin pikkusen jonkinnäköisenä kummajaisena, että kun me ei haluta kasvaa niin kuin tieten tahtoon. Ja meillä on siellä niin kuin ihan omia strategisia linjauksia sen takia, että niin kuin me nähdään, että se tuottaa niin kuin esimerkiksi, kun me tiedetään, että hallinto ei kasva sitten kuitenkaan niin kuin samaa tahtia kuin, niin kuin ne toiminnalliset kulut kasvaa, niin me oltaisiin ongelmissa enemmän vähemmän sen kanssa. Mutta silti meitä pidetään, että miksi te hae niitä ja näitä ja noita projekteja, kun niitä voisi nyt saada. Niin voisi saada. Ja niin kuin siellä on varmaan taustalta osittain sitä, että järjestöt hakee näitä toimintamalleja myöskin niin kuin oman toimintansa sparraukseen, ja heitä ohjataan hakemaan myöskin niin kuin yritysmaailmasta, jossa on niin kuin se luontaisen kasvun mekaniikka on jotenkin niin kuin sisäänrakennettua, ja siksi niin kuin katsotaan monessa järjestössäkin, että kyllä maailmassa niin kuin parannettavia asioita on, niin täytyyhän ne kaikki parantaa. Ja sitten kun siinä samaan aikaan on ollut vielä se, että pelituotot ovat kasvaneet, ja sitten niin kuin, kun ei niitä ole, Takuusäätiön niin kuin yksi iso viesti on se, että pitäisi niin kuin säästää. Niin kun näitä ei ole voinut niin kuin säästää, vaan ne on aina kun ne on tullut, niin ne on kaikki pitänyt panna haisee, eikä suinkaan niin kuin säästää tuleville vuosille, jolloin tuotot vähenee. Niin sellaista mekaniikkaa ei ollut olemassakaan, että rahastoidaan rahat ja säästetään niitä tulevilla vuosilla, niin kuin eläkeyhtiöt tekee. Ei ole ollut, vaan että ne kaikki pannaan haisee aina, mikä tulee. Niin kyllä, siis kyllä parannettavaa tässä maailmassa löytyy, ei epäilystäkään. Mutta että todella täytyisi kyetä haastamaan niitä niin kuin järjestöjohtajakin siihen, että niin kuin, että voi olla, että jotain juttuja joskus ei kyetäkään enää jatkaa, vaikka se olisi oikeasti ihan hyvää toimintaa. Ja se on ihan totta, mitä niin kuin tässä rahoja jakavien tahojen niin kuin edustajat sanoivat, että kyllähän sitä, siis varsinkin niin kuin Rahiksen puolelta, niin sitä STEA jatkona, niin sen tunnen nyt itse paremmin, niin siis sitä vaikuttavuuskeskustelua on ollut 10 vuotta. Ja mä väitän, että niin kuin suomalaiset järjestöt tekee sen paremmin kuin, niin kuin kovin monet yritykset. Ja tekee sen niin kuin sinne syvemmälle, sinne niin kuin oikeisiin vaikutuksiin saakka menevinä ketjuina. Ja totta Mooses, se on vaikuttavaa toimintaa. Siellä on niin kuin tarpeessa olevia ihmisiä. Mutta että niin kuin, jos on pakko luopua jostakin, niin sitten varmaan niin kuin sieltä osattaisiin laittaa niitäkin riviin. Anteeksi, mä joudun lähteä. Mä olen sopinut etukäteen toisen tilaisuuden. Kiitos. Joo, kiitos mukanaolosta. Hienoa, että olitte mukana nyt tässä osuudessani omalla arvokkaalla ajalla. Jatketaan me nyt sitten tällä loppupaneelilla vielä. Sulla oliko tähän edelliseen kysymykseen vielä joku ajatus? Joo, en ota kantaa noin sotaveteraaneihin. Mutta tuossa puhuttiin, että jokainen kattelee vähän omista poteroistansa näitä asioita, niin katoonpa nyt sitten sieltä omasta poterostani, eli tulee semmoinen takauma mieleen, että aikanaan päihteiden osalta puhuttiin paljon siitä, että kun kulutus kasvaa, niin haitat kasvaa. Ja mun mielestä niin kuin tässä niin kuin peliasiassa mennään ihan niin kuin samalla tavalla. Ja nyt sitten kun puhutaan vielä näistä älylaiteasioista, jossa on digipelaamista, rahapelaamista, siellä on nettiriippuvuutta, nämä kaikki on tulevia ilmiöitä, vahvasti tulevia ilmiöitä tähän yhteiskuntaan. Ja minä näen niin kuin sillä tavalla, että Veikkauksen yksi tavoite on koko ajan kasvattaa pelaajien määrää, kasvattaa niin kuin liiketaloudellisesti sitä toimintaansa. Ja siinä mielessä minä niin kuin ajattelin, että se mihinkä niin kuin tulevaisuudessa pitäisi, ei varmaan sotaveteraanilta pois, vaan niin kuin ehkä vähän joka puolelta jostakin on nimenomaan niin kuin tähän päivän teemaan, eli rahapelihaittojen
ehkäisyyn ja hoitoon. Koska se on varmasti niin kuin semmoinen juttu, joka tulee, ja kolmannen sektorin toimijoita tähän löytyy ja vertaistukea. Se on se vahva myöskin päihderiippuvuuksien hoitopuolelta todettu asia, että vertaistuki toimii. Ja kolmas sektori on valmis toimimaan, ja minä laittaisin ne rahat sinne yksinkertaisesti. Hyvä. Omasta poteirostani ajatellen. Meillä on vielä tässä pari kysymystä. Kysyn tässä välissä, että haluaako yleisöstä joku kommentoida tätä aihetta. Joo, Lasse Murto. Mä sanon ensin nyt, täällä ei varmaan ehdi puhumaan, että kiitos, kiitos, että sain kutsun tähän tilaisuuteen entisenä järjestöjohtajana. Upea päivitys tähän tilanteeseen. Olen hyvin otettu siitä, mitä täällä pelimaailman puolella on tapahtumassa. Mutta mulla oli yksi kommentti, ja se tuli tuosta Jarmon puheenvuoron jälkeen. Täällä tämä kokemusasiantuntija käytti erinomaisen puheenvuoron hänkin, ja totesi siinä sen, että peliongelmaiset, peliriippuvaiset, joita hän tapaa, niin tavan takaa korostavat sitä, että heistä tämä järjestelmä näyttää kaksinaismoralistiselta. Minulla on sama kokemus, mä olin 90-luvulla tekemässä peliriippuvaista pientä tutkimusta tutkimuskumppanin Jorma Niemelän kanssa. Kaikki meidän tapaamat peliriippuvaiset edusti tätä samaa näkemystä. Ja nyt mä joudun kysymään tämän erinomaisen haittanäkökulmaa korostavan tarkastelun niin kuin yhteydessä vähän samaa kuin, tai viittaan samaa, mihin tuo Jarmo. Mulla on itsellä alkoholitutkija tausta ja edelleen uskon kokonaiskulutusteoriaan, eli jos me halutaan haittoja vähentää, niin meidän pitää vähentää myöskin kulutusta. Sitä rohkeutta en tältä foorumilta tänään ole juurikaan kuullut. Kukaan ei ole käynnistänyt keskustelua siitä, että miten me saadaan pelaamisen kokonaiskulutus alas. Itse uskon, että se on ainoa tie myöskin niin kuin vähentää tätä kasautuvaa kulutusta, joka on se meidän hirvein ongelma tässä kokonaisuudessa. Ja kysyn, että onko tämä tietoista, että me ei uskalleta puuttua tähän pelaamisen kokonaismäärään. Kiitos. Mä vaan mietin, oliko siellä Ilmivalta Veikkaukselta, kuka halusi myös, että olisiko hyvä ottaa hänetkin tähän mukaan, ja sitten voitte mahdollisesti ehkä molemmat yhdessä, että saadaan vähän laajempaa näkökulmaa. Joo, hyvää päivää Pekka Ilmivalta Veikkauksesta, vastuullisuushenkilöstöjohtaja. Ihan muutama näkökohta, hyvää keskustelua, kiitos siitä. Ja keskustelu on varmasti tästä asiasta tosi tärkeää. Ja tietysti tässä foorumissa, kun otsikko on rahapelihaitat, niin ymmärretään, että sitä katsotaan yhdestä vinkkelistä ja tuodaan vahvasti, jopa kärjistään siihen liittyviä näkökohtia esille. Mutta tietysti laajemmin, kun puhutaan rahapelipolitiikasta ja rahapelitoiminnasta, niin pitää muistaa se kokonaisuus, mistä se muodostuu. Se on paljon muutakin kuin ne haitat. Mutta ja sitä keskustelua tarvitaan kokonaiskuvan, jotta se muodostuu oikeaksi. Ihan muutama asia tähän kommentoiksi oikeastaan, että mietitään Veikkauksen näkökulmasta 2017. Se on kirja käsillä, joka 2017 otsikoitu. Tosi siellä ei 2017 tapahtumia vielä hirveästi ole ehditty ottaa huomioon, mutta mitä tapahtui vuonna 2017 niin kuin Veikkauksen näkökulmasta? Tai ehkä totean ekaksi, että mitä ei tapahtunut, niin pelihaittojen määrä ei kasvanut 2017. Ja itse asiassa meidän käsitys on se, että Veikkauksen peleistä aiheutuvat haitat jopa väheni 2017. Mitä myöskään ei tapahtunut 2017, se, että pelaaminen Veikkaukselle olisi kasvanut. Se pieneni 2017. Sen sijaan koko markkina, rahapelimarkkina kasvoi meidän arvion mukaan 2017. Mikä myöskään ei tapahtunut 2017, se, että peliautomaattien määrä olisi kasvanut. Se on pysynyt stabiilinen, se on ollut sen asetuksen mukaisessa määrässä jo
En tiedä, milloin Rahikselle se edellinen lisäys on asetuksella määritelty, mutta siitä asti se on pysynyt samana. Se, mitä tapahtui 2017, on sitten se, että tehtiin pelaamisen hallinnan näkökulmasta uudistuksia, vastuullisuusuudistuksia, joita väitän, ettei ole koskaan niin merkittäviä Suomen rahapelihistoriassa tehty. Pelirajoituskokonaisuus ilmeisesti tuli täällä esille. Päätettiin siitä, että tavoitellaan tuolla rahapeliautomaateissa täystunnistautumista, ainakin luodaan siihen edellytykset seuraavien vuosien aikana. Ja musta isoin asia, mikä tapahtui, niin luotiin edellytykset sille, että me oikeasti ymmärretään rahapelaamista, meillä on edellytykset ymmärtää myös peliongelmia ja sen suhdetta siihen pelaamiseen. 97% pelaamisesta edelleen tapahtuu niin, että se on viihdepelaamista, siihen ei liity ongelmia. Ja meidän pitäisi pyrkiä kohdistamaan ne toimenpiteet jatkossa niin, että ne kohdistuu niihin, joilla niitä ongelmia on, ei siihen porukkaan, joka tuottaa sitten kuitenkin rahoitusta sinne kolmannelle sektorille. Ja mä uskon, että nyt meillä on tällä hetkellä paremmat edellytykset tähän toimintaan kuin koskaan aikaisemmin suomalaisessa rahapelihistoriassa. Se vaatii hieman malttia, se vaatii ymmärrystä, se vaatii analytiikkaa, mutta mä uskon, että sitä kautta me pystytään toimimaan myöskin pelihaittojen näkökulmasta tulevaisuudessa paljon fiksummin, ilman että se vaikutukset siihen kolmannen sektorin rahoitukseen kärsii kuitenkaan sellaisen pelaamisen vähenemisen kautta, joka ei ole ongelmallista. Uskon siis, että tulevaisuudessa myöskin ne koko yhteiskunnan rahapelihaitat saadaan kääntymään laskuun. Okei, kiitos. Tässä oli kaksi aika isoa teemallista kokoista. Oliko sulla hyvin lyhyt sitten sano vielä, niin otetaan tässä lopussa sitten heiltä vielä. Tuolla omistajaohjauksesta yksi näkökohta, mitä täällä ehkä ei ole tullut, liittyy vähän tuohon edelliseenkin ja liittyy kanavointiin. Nyt me aika usein katsotaan Suomessa asioita vähän ikään kuin ikkuna edessä selin seisoin ja katsotaan tätä kansallista kokonaisuutta. Mutta toi ulkopuolien maailma, mikä vaikuttaa tähän, muuttuu erittäin radikaalisti parhaillaan. Ja meidän olisi aika lailla syytä katsoa ulospäin sitä ikkunasta, että mitä tuolla maailmaa tapahtuu. Tämä pelitoiminnan digitalisaatio ja muu verkon yli yhä enemmän pelaaminen, tämä kaikki vaikuttaa niin kuin tosi vahvasti siihen, mistä me ollaan tänään puhuttu näistä tärkeistä asioista. Ja jos me sitten kanavointikyvyn puolella kovin voimakkaasti kohdistetaan toimenpiteitä veikkaukseen, niin me avaamme kyllä haittapuolella kylkeä tälle ulkomaisten toimijoiden vyörylle. Tämä monopoli, yksinoikeus, mistä puhumme, se on näennäinen. Ja tämä on muuttumassa tämä kenttä aika voimakkaasti. Okei, kiitos. Tästä tuli nyt monenlaista pohdittavaa. En tiedä, millaisia ajatuksia tämä panelisteissa herättää. Meillä on muutama minuutti vielä aikaa, mitä on allokoitu tähän ohjelmaan. Niin olisin vähän nyt tässä vaiheessa kysynyt, että minkälaisia panelistiajatuksia tässä vielä on. Joo, tämä tuli vähän myöhään, mutta hyvin pikaisesti ehkä, niin saadaan tässä panelisteille vielä sitten loppu. Kiitos. Paljon puhutaan tässä verkosta. Mä oon Korin Björkenen pelikinikalta, niin vaikka verkospelaavien määrä on kasvanut, niin aiheuttaa raha-automaattipelaaminen edelleen valtaosan pelurin yhteydenotoista, että näiden sähköisten niin kuin työkalujen lisäksi pitäisi kyllä miettiä näiden rahapeliautomaattien osalta. Mutta yksi iso asia, mikä ei ole mun mielestä myös, että kiitos Lasselle hyvästä puheenvuorosta niin kuin tästä kokonaiskulutuksesta. Mä mietin sitä käytännössä, että kun tämän järjestelmän pääasiallinen tavoite on ehkäistä haittoja, ja Saini toi esille puheenvuorosta, että se voisi ottaa aidosti lähtökohdaksi, niin Mika toi myös hyvän asian esille siitä, että järjestöpuolella niin nämä teemat voisi olla, tai että me voitaisiin olla saman pöydän äärellä niin kuin keskustelemassa tästä. Ja mä mietin sitä, että onko mahdollista tänä päivänä, että edunsaajat et pohtisi aidosti sitä, että mitä me voitaisiin tehdä. Niin kuin Olavi sanoi siitä, että tietyt erityisryhmät, niin kuin esimerkiksi seksityöntekijät, päihdetyöntekijät, HIV-tartunnan saaneet, on vaikea kerätä rahoitusta muualta, niin Riitta ehti lähteä pois, mutta urheilun kohdalta me tiedetään, että esimerkiksi rahapelaaminen ja urheilu liittyy, ja Kristiina, sä edustat niin kuin
tai STEAn puolelta sosiaali- ja terveysalan järjestöt. Ja mä luulen, että sosiaali- ja terveysalan järjestöjen puolilla niin kuin alkaa olla valmiutta niin kuin eettisesti pohtia myös sitä, että mistä tämä rahoitus tulee. Ja tarvitseeko näiden olla niin kuin poissulkevia asioita, että tehtäisiin sitä yhteistyötä sen eteen, että mitä esimerkiksi edunsaajat voi tehdä niin kuin haittojen osalta. Me ollaan tällä hetkellä yhteistyössä THL:n kanssa kokoamassa sellaista isoa materiaalipakettia, kun tuntuu, että näissä keskusteluissa on aika paljon sama porukka, mitä me aina ollaan paikalla, ja samat kysymykset tulee, mutta sitten kun on uusia henkilöitä, jotenkin se palaa niin kuin sellaisiin, ainakin asiantuntijoille, aika sellaisiin peruskysymyksiin, niin me ollaan pohdittu sitä, että olisi hyvä tehdä sellainen niin kuin selkeä materiaalipaketti, koska esimerkiksi tässä kun tuli Veikkauksen puheenvuoro, niin siellä on paljon vastinetta, mitä me pystyttäisiin tuomaan niin kuin esille, mutta tässä ei riitä aika siihen. Eli ollaanko valmiita esimerkiksi STEAn puolella, että ja mä mietin SOSTEa, että mitä mieltä sä oot, Kristiina, että olisiko tällaista valmiutta aloittaa keskustelu? Ja mitä siihen tarvittaisiin? Okei, otetaan nämä Lasse Muro ja Pekka Ilmavalan kommentit nyt kommentteina ja vastaa ehkä nyt ajankäytöllisestä syystä vaan tähän viimeiseen. Ihan varmasti ollaan valmiita ja näin voisin, vaikka nyt mainitsit tässä jotain toimijoita, niin heidän puolestaankin tavallaan luvata. Mutta haluan tuoda esiin, että silloin tässä kun nämä peliyhtiöt yhtenäistettiin ja avustusosasto Rahiksesta siirtyi tuonne ministeriöön, niin siinä asetustasolla myös sitten mainittiin neuvottelukunta, näin avustusasioiden neuvottelukunta, ja Juha Pantsar tässä vieressäni niin kuuluu kyseisen neuvottelukuntaan. Ja he ovat tehneet johon lausunnonkin asiasta, että he haluavat olla pelihaittojen osalta aktiivisia ja tulevat kiinnittämään tähän asiaan huomiota, että myös tämän neuvottelukunnan kautta tämä asia varmasti voisi mennä eteenpäin. Se on myös pakko sanoa, että juuri tällä hetkellä kello 12 alkaa tilaisuus, jossa myös minun pitäisi olla juuri nyt. Avustusstrategiaa lähdetään työstämään uudelleen ja juuri tilaisuus alkaa nyt sitten mainitulle neuvottelukunnalle ja jaostolle ja myös STM:n virkamiehille kyseisestä tematiikasta, miten tulevaisuudessa STEA-avustukset voivat parhaalla mahdollisella tavalla tukea tätä suomalaista yhteiskuntaa. Ja tähän keskusteluun toivon myös teiltä kaikilta aktiivista osallistumista nyt tämän vuoden aikana, ja tulette saamaan siihen ihan varmasti mahdollisuuden. Tervetuloa. Mites muut panelistit, haluatteko reagoida näihin viimeisiin kommentteihin? Joko tähän edelliseen tai sitä edellisiin. Olavi Kaukonen. Kaksi juttua. Mun mielestä on hyvä muistaa niin kuin tässä kokonaisuudessa, että yksi on se, että tämä rahapelin monopoli kaiken kaikkiaan niin on todella fiksu yhteiskunnallinen innovaatio. Ja se olisi hyvä muistaa, että pystytään kanavoimaan näitä tuotteita. Mutta toinen on sitten tässä niin kuin tietenkin, kun keskitytään haittoihin ja pelihaittoihin ja muuhun, niin nyt tässä vaiheessa on niin kuin tarve löytää ikään kuin totaalisia kokonaisratkaisuja, joita niin kuin tavallaan osittain onkin tässä lainsäädäntö mielessä olemassa. Mutta esimerkiksi Veikkauksen johtaja puheenvuoro. Nythän oli tämä keskustelu siitä, että onko nämä automaatit sijoiteltu ikään kuin regressiivisesti, epäsosiaalisesti niin kuin niille alueille, missä on enemmän huono-osaisia tai köyhempää porukkaa, tai miten se olikaan. Veikkaushan on kiistänyt tämän. Mutta olisiko semmoinen mahdollista sellainen niin kuin keskustelu, jossa ei ehkä löydetä sitä totaaliratkaisua, vaan pyrittäisiin löytämään ratkaisuja, niin kuin progressiivisia ratkaisuja näihin regressio-ongelmiin, koska nämä haittajakaumat tuppaa olemaan hiukan samalla tavalla kuin alkoholitutkimuksessa niin kuin eri muotoisia. Haittojen kasautuminen tuppaa tapahtumaan siellä, missä ei pitäisi. Niin sen tyyppistä keskusteluahan meidän kyllä kaikkien, jossa on meidän kaikkien intressi, ilman muuta osallistua, että mihin meidän olisi syytä keskittää niin kuin voimia juuri nyt tai
käytettävissä olevan tiedon valossa. Että vaikkei ihan maailma valmiiksi tuliskaan, niin hyvin paljon pystytään tekemään, koska tunnetaan jo jonkin verran näitä haittajakaumia. Hyvä. Sitten Juha Pantsari ja sitten vielä. Kiitos, sitten puheenjohtaja. Yritän olla nopea. Tuossa katsotaan neuvottelukunnan jäsentä, jonka pitäisi myös olla siellä strategiasuunnittelussa, niin jo siihen suuntaan. Minulla on tässä jo odottamassa apsi, millä tilataan taksi heti, kun on saatu puheen pidetty. Ihan pieni pointti vaan, niin kuin, joka on jäänyt vähän kanssa tässä ulkopuolelle, niin se, että me todetaan täällä, että, tai monta kertaa sanottu, että jo, palvelut sähköistyy nimenomaan sieltä pelitarjonnan puolelta ja niin edelleen, ja digitalisoituu sähköisiähän ne on ollut siitä saakka, kun pajatso loppu ja mustalottokupongit häipyy, että niin kuin, se on jo olemassa oleva aika. Mutta kuinka paljon meidän palvelut on oikeasti niin kuin, silleen, niin kuin kunnolla modernisti sähköisiä, ja myöskin siellä niin kuin varhaisvaiheen ehkäisyn ja niin kuin ehkäisevän toiminnan ja myöskin sen hoidon puolella. Semmoisia niin kuin siis oikeasti houkuttelevia, oikeasti sellaisia, jotka niin kuin saa ihmiset toimimaan, sellaisia, jotka käyttää sitä samaa logiikkaa, mitä käyttää sitten niin kuin ne kasinopelit tai pikavippifirmat tai muut houkutellakseen itselleen asiakkaita. Mä luulen, että siinä on meillä niin kuin oikeasti todella isoja askelia tehtävänä. Se vie kyllä rahaakin, mutta se on myöskin semmoinen, että sillä, että me viedään niin kuin materiaalinippua ihmisille eteen, niin kuin valitettavasti sillä ei kyllä taklata enää nykyajan ongelmia ihan samaa tahtia. Kiitos. Ja mites Jarmo Hakulinen, haluatko vielä kommentoida osaltasi? Tässä oli niin monta asiaa, johon tekisi mieli kommentoida, että tajan sanoa, että en kommentoi mihinkään. No se on hyvä sitten näihin sanoihin ja tunnelmiin lähdetään odottelemaan rahapelitön Suomeen vuonna 2050, että miten voidaan jokainen kontribuoida siihen. Hyvä, kiitos tästä.